niin hyvää huomenta, Spetsi täällä taas terve ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään reagoidaan Stumble Guys klippeihin Nov vs Pro vs Hacker ja Stumble Guys Multiplayer Original. Ja nää löytyy tai olipa kun mä katon tän kanavan. Onks tää tuo Real Topics? Mutta mitä pidemmittä puhetta, niin lähdetään videon pariin. Noniin, eka noobi. Mikähän mappi tää on? Ihan tää normi, en mä muista sitä nimeä. Tämmöstä ihan normivetoa. Ettei tää tehdä mitään ihmeempiä. Tän Detroit-kanavalta varmaan. Ja menee aika normaalisti, törmää yhteen. Ei mitään ihmeempiä oikoreittejä käytä. Mut sitten, no niin, nyt se lähti, että pääs tosta pois. Ja selvä nopea hiha ja kaikki nuo normi-emotet tuolta löytyy. Ja aivan tämmönen rumaski, niin juuri jatkoon meni. Tämmönen mappi semifinaalis, mikä tääkään, mä en näitä muista. Ei, mä en osaa sen verran hyviä se englantia, mä voin edes miettiä mikä tää on. Ole hyvä skippi. Miten sä voit törmätä tuohon? Tää on aivan selvä noobi. Musta tuntuu, että Detroit on ihan hyvää pelaamaan oikeesti, mutta se vaan nyt esittää noobia. Mä en kyllä yleensä tiedä Hyvin menikö vielä lyötilstä alas? Ei pääseekö edes jatkoon? No, ehkä. Joo. Nyt on noobi, joo. Mä en oo siis pitkäänkään tehnyt tämmösiä videoita, en koskaan, koska tuo mun kuvaussovellus ei oo toiminut. Se äsken tuli mainos, niin siis syy miksi mä en oo tehnyt näitä, niin tää ei oo vaan toiminut. Googlessa ja YouTubessa ei oo toiminut, mutta ne piti lisätä tähän erikseen. Ja nyt ne on lisätty. Niin nyt pystyy tekemään tästäkin videota. No ei tää kovin noobi, että tossa oli ihan hyvä oikku. Minä ja suuri suuni. What? Tää on siis maailman helpoin kohta. Miten tää viitti nuo skipit tehdä? Oho, pingi vähän korkealla. 72. Teillä on ollut kyllä 200, ettei siinä. Ei varmaan pääse jatkoon tämä nopo. Älä siitä. Se on kyllä aika hyvin, jos saa tehdä noobi. No niin, kyllä se jatkoon menee silti vielä. Nyt tulee pro. Pro. Pyllystä revitty orava. P. Pyllystä. R. Revitty. O. Orava. Pyllystä revitty orava. Mä varmaan lisään tähän omat musat taustaitteeksi, miksi? Koska nämä mun tämänhetkiset musat, mikä tässä kuuluu, ne on aivan surkeita. Ei tääkään kyllä kovin pro oo. Tämmöistä ihan normaalia vettää. Ei kovin ihmeellinen. Ja nuo vieläkin ne on normia. Mä otan tuolla. Niitä vois parantaa. Hieno skinni tuolla prolla. Itse dikkailen tässä Leijona Legestä. Se on musta ihan hieno. Oi, tuo on kova vitsi. Niin, hieno skinni, mä dikkaan tässä Leijonasta aika paljon. Onko pääsee? Miksi tää näyttää se näin huonosti? Milloin tulee Hacker? Jos olisi vielä Gold, niin se olisi semmonen, joka tekee hacksit. No. Tää ei oo nyt niin hieno skinni, eikä tää nyt aika normipeli. Tästä tämmönen. Ja se keto sanoo joo.
Ja seuraavaksi taitaa tulla muuten, tämän matsin jälkeen taitaa tulla muuten häkkeri. En tiedä tuleeko se tämä vai sitä seuraava, mutta ainakin se kohta se häkkerikin tulee. Ihan kiinnostaa nähdä itsekin mikä se on. Mä en ole näissä siis kattonut valmiiksi. En ole jaksanut mua kohta lähde salille ja kärsylle. Niin. Mut siis, jos haluatte tietää, niin mä opin ratkaisemaan vihdoin rubiikin. Ja 3x3. Eli mä saan nyt kaikki 2 ehkä. No niin, mitä? Sulla on 2 nyrkkiä. What? Tuo kyllä hyödytä yhtään mitään. No ehkä tuolla voi jonkun laaserin väistää, mutta sitä saa ihan jäätävästi mainoksia. Mutta mä en ymmärrä miksi toi. Ja miten se on taas 2 nyrkkiä? Mä en ymmärrä mitä se hyödyttää edes, että tonne hyppää tai no ei se varmaan mitään. Miten sillä voi olla 2 nyrkkiä? Tuo sydän on ihan pottimainen. Miksi se ei tappanut sitä? Sinänsä, että mulla on harvoin tässä kohtaa vielä näin paljon pelaajia. Nyt niitä alkaa delaa. Eikö osu? Katsotaanpa. Ei osu vieläkään. Mut siis, miksi mulla ei tullut videoita, niin se on sen takia, että mulla on ihan jäätävän paljon areessa tekemistä. 2 kertaa futisharjoitukset. Kohta alkaa tulla kerran pesisharjoitukset ja siinä ne. Ja häkkeri nyt. Ja mä menen muutenkin aika usein Ouluun ja sitten on ne turnaukset. Siinä ihan normaalia häkkäröintiä. Tänään on häkkeri taas ehkä joku pro enemmänkin. Leikö pois. Sä oot mukaan häkkeri. Sen idiootti. Siis, mitkä häksit sillä on käytössä? Miten tuo olisi mukaan mahdollista? Ei, se ei ole mahdollista. No mitä nyt? Se näytti kuin tommosen hakuta matata. Ihan hyvä, ihan hyvä. Nyt se käsi alas. Ja siis nää ei oo mun lisäämiä nää edit tässä näin. Tuo me se tuo, missä mä sanoin, että käsi alas, niin sekään ei oo meikän editti. Miksi mä edittäisin jotain lisää? Eikä tuokaan oo mun editti. Tääkään ei oo mun editti, koska miksi mä lisäisin näin nopea editti. No niin, nyt on tämmönen Noob Pro vs Hacker vs Code. Tässä like on pro, subscribe on hacker ja kommentti on code. No mikä sitten on noob? Tää on nyt joku Kuko YT. Tätä mä en tiedä. Mutta onkohan tää parempi? Se code, se on varmaan ne hacksit mitä mä arvelen. Joo, tää on aika huono. Tää on aika huono. Miksi sä sinne hyppäsit? Tää on aivan selvä noobi. Siis mä tykkäis ja subscribe ja meikän lisäämät ees. Niitä ei tarvi kuunnella. Tai no, mulle voit mutta tälle. Tai no, jos haluatte tällekin, niin suosittelen käydä kattoo näitä videoita, jos tykkäätte pro. Eiku Noob Pro Hacker Code videoista, niin suosittelen mennä näille katsomaan. Mutta multa saa näitä myös puhuttua, että mä niinku reagoin näihin. Musta se on ainakin itsestäni hauskaa reagoida tämmösiin Stumblecast-klippeihin. Toivottavasti se olisi teistäkin hauska, niin en mä tätä. Mä voin ihan sama. Ok, ihan sama. Anteeksi, nämä videot on muuten mainoksia täynnä, niin että tulee näitä mainoksia koko ajan. Niin. Nää on siis oikeesti mainoksia, tän äskenkin tuli mainos. Mä en jaksa. Tää on suurentanut tätä niin, että mä en näe paljon, kun tuolla on mennyt. Varmaan 14. Nyt se ei päässyt, se oli ihan oikea. Noob. Nyt on pro. Nice, kiva mennä näkemään. No,
Tuo on jo oikein pro-asu, hei. Come on. Come on. Mut itellä on tuon common skin, että ei prolla pitäisi olla common. Mulle käydään tosi usein, että se jättää sitä. Sitten pitää jää odottaa sitä. Mut mä yleensä menen kyllä toiseen. Oi. Miten tää voi olla niin surkea? Ei herne. Suosittelen muuten käymään kattoo meidän muutkin videot tilaamassa ja tykkäämässä. Niin aina yksi tykkäys on yksi tsemppaus minulle ja mun arkeen. Ja tilaus on vähän niin kuin mä saisin 100 sen joululahjaksi. Eli erittäin hyvä. Ja jos ehdotatte tätä kaverille, niin sitten, no, se on käytännössä yksi hymynaama minun koko elämään. Mutta ei siitä sen enempää. Mutta minulla on tää pro-asema, oli mä haluaisin nähdä se häkkerinkin. Miten tää voi olla näin huono? Aika huono tääkin on tää pro. Ettei mikään kummonen ole. Maali se pääsee, mutta ei se kovin hyvä ollut sitten super slide. Sillä viimeksi olevalla oli 2 nyrkkiä, se oli vähän omituista. Mutta finaali water slide. Osakaan tää erikoisempia glitsejä. Ei mennyt, miksi ei tosta koittanut? Tai tehnyt. Ei tää kovin kummonen aika. Menee ihan manuaalisesti tää reitti ihan niinku vähän samalla lailla kuin botti menee tän. Ainakin tähän asti mennyt. Ei tää kovin kummonen oo. Ei tuu voittamaan. Ja tää on taas mainoksia täynnä tää koko homma. Tää on mainoksia. Häkkerin vuoro. Tää on kyllä ollut saanut ihan normaali. Vähän jännittää minkä näköinen se koodi tai niinku kiinnostaa, että minkälainen se on. Mutta jos haluatte lisää tämmösen, niin tykkää ja tilaukkaa. Sitten mä vaan tiedän siitä, että te haluatte lisää tämmösiä videoita. Sovitaan vaikka, että sitä saa 5 tykkäystä. Niin mä teen uuden. Tai 3. Sanotaan 1. Jos sitä saa 1 liken, niin sitten. Koska mä haluan niitäkin tehdä näitä, niin sen takia 1 liken raja. Että jos mä saan 0, niin sitten ei. Enää ikinä. Tän aika semmosesti, ei kovin smoothisti. Jatkoa se menee. Laser Racer on finaali. Miten on bukas noin? Kun ja meikälle bukaa myös aina tuo vähän noin. Katsotaan, onko täällä spessu emootteja. No niin, tää on oikeesti mainoksia täynnä nää videot. Ne on sen verran suosittuja. Ihan oikeesti on mainoksia täällä. Mulle tulee aika kovaa hommaa editoa, kun täällä mainoksia leikellä peke. Vähän niitä kukkailikset kattoo. Mut kohta taitaa tulla koodi. Ihan mukava. Pääsee näkemään mitä kood duunailee siinä niin. Hacker.
tai Delan tyyppejä. Et kohta musta tuntuu, että tää voittaa tai tulee toiseksi sitten kolmanneksi. Mitähän luulee, että voittaako tää? Voitti. Nappas sieltä kruunu. Nyt ei kun koodi. Ei laittanut häksei. Hei, miten se on näin huono koodiksi? Ei tehnyt mitään glitchejä tuossa alussa. Boring. Tee vähän glitchejä. Eikö se oikeesti mukaan? Eikö tämä pitäisi olla koodi? No joo, tossa on aika vähän kaikkia glitchejä, mutta... Jos tää edes pääse ekana jatkaa täällä uudella sen koodin. Tää juoksee tän. Ei kovin koodia. Mä alkaa jo epäilyttää, että minkälainen koodi tämä mukaan. Ei tää nyt mikään kyllä kummonen oo. Hidas. Ei varmaan saa kruunua, se on Emil Legend mappi. Semmonen meikän tasoinen. Meikän tasoinen. Mut sillä on kyllä God Skini, Mr. Stumple. Erittäin God Skini. Eikä se tehnyt yhden sen syksy tosta ihmeen nuijasta läpi, tai mikä tuo nyt onkaan räjäyti. No niin, finaaliksi tuli Honey Trouble. Ja vielä se on, kun mä räätin tätä mun pöytää, niin tämäkin pan feikiä kai. Hyvin toimii, kun lyö tätä pöytää. Mutta kyllä tää taitaa tän viedä. Onko enää kauan jäljellä tää loppukohta, niin vois itekin lopetella tätä videota. Hyvin menee tällä kyllä. Alkaa jo kuoleen 3 kai se kuollut, mutta jos oikein näen. Kautta 7, 4 kautta 7, 5 kautta 7. Mutta ylärivillä pysyn vielä. No sen vastustajat on kyllä mitään hirveän kovia. Nyt taitaa olla 1v1. Tää on vieläkin ylärivillä. Ihan kova. Ja voittaa sieltä. Tämä video taisi olla tässä ja seuraavaan videoon asti se ois moro. Moi! Tässä on nyt Tiedetoivo katsomassa vähän tilastoja. Ja mikäs täällä nyt oikein näkyy? Näkyy, että 9% tästä ei tilannut kanavaa. Mikä homma tää on? Että